No niin, nyt me käytiin ostaa yllätyslahja tälle mun kaverille ja mä luulen, että se yllättyy siitä kovasti, koska tällaisen on ostanut. Käytin 500 € tällaiseen hyvään puhelimeen ja toivottavasti ilahdut. Ai hyvä vai? Niin. Mitäs teet? Mitä? Mä luulin, että sä yllätyit. No mitä sä teet? Mitä? Mitä sä nyt teet? Hei, lopeta nyt. Lopeta. Mitä? Mitä sä teet? Kato nyt. No ei edes mee täältä hei. No, varmaan jos... Mitä nyt? Mitä? Ei. Mitä sä ajattelet? Ei. Ihan hyvä kun myökättiin. Mitä sä teet? Ei. No niin. Mitä sä teet? No. Kato nyt. Siinä Ihan huono. 500 €. Mä luulin, että se oli hyvä. Mä luulin, että se on hyvä. Mitä sä... Nyt mä en ainakaan ikinä osta sulle enää mitään syntymäpäivälahjaa. No älä. Kato nyt. Mennäänpä nyt kattoo. Jätetään tuo veppu tuohon. Mitä? Katsotaan nyt. Kyllä se varmaan ehkä vielä toimii. Jos siis toimii. Mihin se edes meni? Tuhala! Mihin sä heitit se? Noniin, nyt sä et saa uutta puhelinta enää. Mä kerron sun isälles. Oi hyvä.